Vihervakka on yksi Suomen suurimmista ja monipuolisimmista siemenpakkaamoista. Me vastaanotamme, kunnostamme ja pakkaamme viljojen, nurmikasvien, palkokasvien, öljykasvien siemenet. Meillä onnistuu myös nurmisiemen seosten tekeminen ja ruokaherneen pakkaaminen. Vihervakka on perustettu vuonna 1964 ja meillä on 11 henkilöä täällä töissä ja liikevaihto on noin 1,5 miljoonan luokkaa. Siementuotannon lisäksi meillä on sitten siirtonurmikkoa. Siirtonurmikkoa tuotetaan Vihervakassa hiekkapohjaisella alustalla ja me olemme Suomen parhaita siirtonurmikon tuottajia. Olemme muun muassa toimittaneet Helsingin Olympiastadionille nurmikon. Siemen raaka-erä toimitetaan Vihervakkaan. Me vastaanotetaan, erä lajitellaan täällä, käsitellään, pakataan ja varastoidaan sekä toimitetaan asiakkaalle. Sijainti Pöytyöllä on erittäin hyvä, koska sijaitsemme keskellä Suomen vilja-aittaa sekä hyvät yhteydet valtakunnallisesti ympäri Suomea.